Terve teille, hyvät omin silmin lähetyksen katsojat. Tällä kertoa Tolkun Pagin ohjelmassa meillä on Etnokulttuurikeskuksen ruotaja, opas ja karjalainen Leena Kartonen. Terve, Leena. Terve. Joka vuosi keskus ottaa vastaan satoja turisteja. Tässä emänöitse tiellä, että kerrot Kalevalasta, karjalaisista, Kalevalan historiasta tai perinneistä. Mistä poimit näitä tietoja, mistä kirjoit niitä? И кайки лёвен меен архивисте. Тойкен пален питая луки это тету ому Карьялан маа, миссе мё элемете, миссе мё лома шынтнют. Йотта история он мейлä ойкен шуури. Так он мё шанома, йотта йокахисэлä муисто paikalla, missä minä näytelen turistiloilla, kun se me käymme kylään näyttelemässä, jotta jokaisella on oma historia toisesta tai yhdestä paikasta. Onko suuri teillä arhiiva? No on se meillä, ei niin sano, jotta se suurena on, jotta oikein paljon niitä meillä vielä annetaan, kun se tullaan turistiin Suomestakin tuopi heitä opasta. He annetaan oikein paljon, jotta minulla niin kuin lukee, jotta minä tietäisin enemmän. Ken vielä ei ollut Kalevalassa, mutta haluaa matkustua tiellä. Mitä sinä voit näyttää tai kertoa Kalevalasta? Kun se jo tulee, että meillä Kalevalan runolaulun maalla, minä kaikki sanon turistilolla jo otan heitä vastaan. Kysyn heitä, jotta luvettiinko he meidän Karjalan Suomen epoksen. Erhät sanotaan, että mukamassa kun se olimme vielä lapsena, kuulimatta, niin kuin lukimaa. Hän sanoi, ei kenkään, mitä nähnyt, ei kuulun, jotta minä aloitan heille, niin kuin sanoin, jotta missä on Kalevala, missä siellä on kirjassa kirjoitettu, minne ollaan runolaulut, jotta ennen meillä oli Uhtoan kylä, Uhtoa muututti 1960 Kalevalaksi, jotta paljon kylää tässä asukkaista. Ken kävi tänne Vienan Karjala, ken kirjoitti niitä runolauluja, näytelen heitä muistopaikkoja, jotta me tiedämme, jotta Vienan Karjalassa kävi Elias Leonard, meillä on semmoista kaksi muistopaikkaa ja se on Jammasen aita, missä Leonrotti oli yötä. Tämä semmoinen yksi paikka, se Leonrotin mänty, jotta minun männyn vierellä meidän runolaulujat lauletti omia runolauluja, kun se oli ensimmäinen 500-vuotiksen epoksen juhlat vuonna 1935. Tämä just se legenda Leonrotin männystä on syntynyt siinä vuotena. Vielä näytämme muistomerkit kahdessa meidän kylässä, Likopian kylä ja Lamminpohjan kylä. Tämä vielä näytämme Uhtoon kaunis mua. Minä voin näyttää vielä, missä oli meillä lentokoneen asema. Tämä vanha Sivikön talo, millä on 300 vuotta. Siellä vielä on kerrokset Moonbergin talossa. No meillähän on vielä kolme museo. Moonbergin talossa on runolaulun museo, taltakirjapainoston museo. Joka museo on oma historia. Mistä olla kerätty nämä museovehkeet tai museo? Se oli vuosi, jota kun meillä sanottiin Ruusa Tihanova tai hänen tytär Viktoria Tihanova, he käytti ekspeditsiä, joka runolaulujen kylä. Sieltä rahvas annettiin meillä museo näitä tavaraa. Ken antoi sänkyä, ken antoi kahvimyllyä. He käytti Vukkiniemeä, he oltiin niin kuin Paanajärvessä, oltiin enemmän Paanajärvestä, he niin kuin kerättiin Voinisesta, no joka kylästä annettiin näemme tämmöisiä tavaroja. Erähillä kyllä on vielä ikoissa, jotta sanoma monta kertoa, jotta kun teillä on vanhat erähät semmoiset, kun sanoma kahvimylly tai lapsien kätky, vaikka vielä mitä on, tak tuukko meillä museo, jotta me otamme kaikki vastaan. Juuri, jotta pitää kirjoittaa se legenda, jotta mistä se tuli, että minä vuotena se on ollut, tai kellä se on niin kuin nimi tai sukunimi. Oikein paljon voipi sanoa, kun se myös tiemä historian jokaisesta, mitä meillä tulee. Se on mukava. Ja kuinka suuri on kokoelma, museovehkeen kokoelma? Enempi 2000. Millaiset osastot olla tiellä Moonbergin talossa? No tässä me näyttelemme, kun me sanomme Väinämöisen maa. Ensimmäisessä kerroksessa Moonbergin talossa. Toisessa kerroksessa me näytämme jo niin kuin koulujen huone, meillä on ämmöjen huone, on meillä johtajien huone, Neuvostoliiton konsolit, ne huoneet näyttelemme Moonbergin talossa tässä. Tämä vielä me näyttelemme, että annamme turistiloilla sellaista, jotta he voivat niin kuin omiloilla käsillä laitata käsitöitä, niin kuin sanomme, jotta niin kuin tuohesta tai otamme niin kuin materiaalista, joka he sitä niin kuin voimme laittaa, millaisia haluamme nukkia, mitä oltiin vain mieleen tässä Karjalassa. Tiellä Etnokulttuurikeskuksessa työ kerrottaa,
kulttuurista tai karjalaisista, vaan vielä tiellä on osasto paikallisista merkittävistä ihmisistä, ken auttaa kerätä tietoja heistä tai miten poimittaa tietoja heistä. Tässä Mobergin talossa on semmoinen meillä niisitalo, jota ken on syntynyt tässä meillä Kalevalan maalla. Ortio Stepanov on syntynyt Haikalassa, Nikolai Laine, Jakka Rugajev, Pekka Perto. Tämä meidän pakajama, jota ken oli ensimmäinen johtaja, musiikkikoulussa Veikka Fjodorovic Pällinsen, hän oli niin kuin kantille ryhmässä johtajana oli. Tämä meidän ensimmäisenä oli, no kun me sanomme Uhtuan keskikoulussa, se oli johtajana Matti Pirhonen. Hänestä hän niissä oikein paljon me luvemme, tiemme sen just männystä, hän kirjoitti niissä omassa kirjassa. No semmoisia sanomaan, joita ken on syntynyt tiellä Kalevalassa. Tiellä Kalevalassa käyt turisteja eri maista tai eri paikoista. Mitä kieltä sinä käytät ruoteissa? Käyvät meillä Suomesta, Ruotsista, venäläiset käyvät. Oli minulla i Japonista yhden kerran ryhmässä. Puhun venäjän kieltä, puhun oman karjalan kieltä. Kun tullaan Ruotsista, siellä ryhmässä kaikki on yksi suomen kielellä ihminen. Opas, minä puhun niin kuin karjalan kielellä, hän kieli täysin ruotsin kielellä. Miltuuko turisteille kuunnella kierroksia karjalaksi? Erehät sanotaan, että oikein mukava on kuunnella näin. Estoniasta ollaan, minä puhun karjalaksi. Mieheitsi niin kuin kysyn, jotta ymmärtääkö tai ei. No heillä sanotaan, että erehät sanat ollaan oikein tuttavat. Minähän näen, minä kun sinne näytän opas olen, minä katson joka silmillä turistilla, jotta kun he ei ymmärrä, mitä minä sanon ihmisellä, minä kysyn, että mitä minä sanon en niin, jotta miten minä voin minä, niin kuin toisenmoisia sanoa, jotta he ymmärtäisivät, mitä minä pakajan. Millaisena oppahana pitäisi olla, jotta kierros miellyttäisi turisteilla? No, jotta olisi hyvä opas, kun me sanomme, että jotta tulisi miellytys turistilolla, mitä sillä on sydämessä, se pitää kaikki antaa turistilolta. Pitää tietyä ensimmäistä se kulttuuri, missä sinä olet syntynyt, kuin työ ennen eli, jotta turistilolla kyllä se enemmän kuuluu, jotta mitä tässä on meillä maailmalla. Että se pitää pitää omassa sydämessä. Etnokulttuurikeskuksessa tullaan turistit ulkomuolta tai Venäjän kaupunkiloista. Käyvätkö paikalliset uhtualaiset, kalevalaiset tutustumaan omaan historiaan? Käyvä erähät kuunnella. Tai erähät vielä sanotaan, jotta ensi kerran kuulen jo tuolla semmoiset paikat. Museos, että se oli mukava, että minä en tiedän, vaikka elän tässä jo enää 30 tai 40 vuotta jo. Tai erähät sanotaan 50 vuotta. Se on mukava, jotta kun se tullaan kuunnella, jotta sitä historiaa minä tästä Uhtuan kylästä Kalevalasta. Kesä on vilkas turistiaika. Mitä työtiellä ruotta talvella? Talvella myös niin, Suomen turistien kerran. Ei ole sellaista päivää, jota ei käynnissä, ei yhtä turistia. Suomesta tulla herää turistit, Moskovasta, Pietarista. Talvella vielä työ valmis, että näyttelijä uusia? No on semmoisia, jotta myö emme vain tässä etnokulttuurin keskussa, myöhän vielä näyttelemme, jotta niin kuin leikkipeliä semmoisia, myö näyttelemme, jotta näyttelemme lapsien kerran käsitöitä laittamaan, niin kuin talvella he tullaan tänne. Näyttämme niitä, kun ennen olihan se diafilmi, että kaikki sehän on mukava. Tänä vuotena etnokulttuurikeskus on täytän 10 vuotta. Se on vielä pieni merkkipäivä, mutta kuitenkin, mitä on ruotu näiden vuosien aikana, eli miten keskus kehittyi? 10 vuotta, kun mietin ruoan tiellä etnokulttuurin keskussa. No oikein paljon me matkuamme eteenpäin. Me laitamme kaikki uudet näyttelmät, jotta voisi katsoa, jotta meillä ei ole samat. Kun me sanomme, että nämä ollaan samat, niin kuin historiamien Väinämöisen sen maataika, Väinämöisen kuulimus. Näin. Me laitamme vielä uusia, jotta erehiä, jotta voisi tutustua niin kuin toisia turistia tai meidän ylästä ihmisiä, jotta emme seiso samalla paikalla, jotta menemme eteenpäin. Himoittaisi, jotta tultaisi nuorisut. Jotta tultaisi, jotta he kunnimme tässä olemme, kunnimme tässä voimme näytellä, jotta hekin tietäisi meidän historiasta näin. Jotta himoittaisi, jotta nuorisut niissä puhuttaisiin karjalan kielellä tai suomen kielellä. Meillä pitää muistaa tai pitää sydämessä omua karjalan kieltä. Kun emme rupia pakajamaan karjalaksi, meidän kieli menee. No niin, suuret paisipot siulla miellyttävästä pakinasta. Oi, teille suuri kiitos.